sopii, niin kysyisin teitä ihan sanomaankin. Te toinen meidän, jos haluaa sanoa jotain, että mistä tulee, mutta pakko ei tietenkään ole. Mutta että mä olen siis Sari Salovaara, mulla on itse asiassa täällä avustaja koiranikin täällä edessä, Lenni. Mä olen töissä tässä talossa, kaapelitehtaalla. Meillä on kulttuuri- ja kaikille palveluilla toimisto täällä D-portaassa 5. kerroksessa. Ja kulttuuri- ja kaikille palveluista sattunut kuulemaan, niin oikein kirjoitin tänne, että mitä me tehdään, että me vaan sanoin jotain väärää. Me edistetään osallistumiselle avoimia ja monenlaisia yleisöjä huomioivia kulttuuripalveluja. Tarjotaan tietoa ja työkaluja kulttuuripalveluiden saavutettavuuden ja moninaisuuden edistämiseen, etenkin niille kulttuurialan toimijoille. Ja meidät ylläpitää sellainen yhdenvertaisen kulttuurin puolesta ry. Ja sitten jos yhtään on kiinnostunut taiteesta silleen, että miten pääsee kaikenlaiset ihmiset tekijöiksi ja kokijoiksi, niin voisi hyvin liittyä meidän verkkosivujen kautta kulttuuri- ja kaikille palveluille. Sähköpostilla tai Facebook-sivulle tulla tai seurata sitten meidän verkkosivuilta ajankohtaisia uutisia. Mutta hei, ihan hirveän iso kiitos Postcover-festivaalille ja tuottaja Ismo Heleen, joka on avannut ovensa meille tänne, päästiin osaksi festivaalia ja itse asiassa hänen ansiostaan meillä on nyt tämä tällainen striimaus, live-lähetys verkkoon ja sitä voi seurata jälkeenkin päin kuukaan. Mutta tänään nyt sitten tässä kaapelitehtaalla kahden seuraavan tunnin kuluessa tapahtuu seuraavaa. Eli me tullaan käyttämään näitä mikrofoneja paitsi tuon juurikin äsken mainitun striimauksen vuoksi, niin myös sen vuoksi, että illuutiosimukat toimisi. Ja sitten tässä on tuon simukkajohto kiertää tällä ja se on valkoisen teipin alla, että sen tällä puolella on parempi kuulumus, että sitä käyttää. Mutta se ei toimi, ellei me käytetä äänentoistoa. Eli jos teistä nyt joku siellä sanoo jotain ilman mikrofonia, niin mä voin vaikka toistaa tai sitten tuutte tänne itse saamaan mikrofoniin. Me tulee olemaan näitä puheenvuoroja tässä residenssitoimijoita ja sitten taiteilijoita. Täytyy nyt valita kertoa, että Gunilla Sjöval, joka oli mainittu, että on mukana tänään, niin ei pystynyt tulemaan. Mutta me saatiin häneltä PowerPoint ja terveisiä ja ne mä oon voinut välittää teille sitten, kun se hetki on. Eli kun näitä puheenvuoroja ja yhteiskeskustelua on ollut, niin sitten on mahdollisuus lähteä käymään 4. kerroksessa katsomassa yhtä taiteilijan residenssiä. Se on siis HIAPin. HIAP on siis Helsinki International Artist Programs. Ehkä lyhenne siitä, mutta on iso kuitenkin residenssitoimija Suomessa. Ja täällä on 3 tää kaapelitehtaalla, niitä on tuolla Suomenlinnassa ainakin on HIAPin studioita. Olet siellä studiossa täällä nyt kaapelitehtaalla, studiossa numero 2, on taiteilija Islannista, muotoilija ja visuaalinen taiteilija Katrin Olina. Ja hän on siellä luvannut meidän vastaanottaa, eli avaa sen studion oven meille ja näyttää meille sitä työskentelytilaa siellä. Mä aion nyt sitten vahtia tätä ajan kulkua tässä, yritän ainakin, että meidän oikeasti mennään sinne sitten ennen 4 tai 4 sinne studioon, että ei myöhästytä siitä. Mutta ihan hirveästi olemaan kuitenkin keskustelua tässä. Ja olisiko teidän mielestä ok, jos sitten me ei saada niin tähän mikrofoniin, mutta silti se voisi olla monessakin mielestä tosi kiva. Mä luulen, että meitä on täällä joku vähän yli 20 ihmistä, niin toistaanko mä? Mä
vaikka sitten jos ette sano, niin sitten vaan näytätte eteenpäin, mutta jos sanoo, niin mä toistan, eli sanoko. Mä oon kirjailija Lukka de Groot ja oon opetellut kehitysvammaisten taiteiden esittelyitä. Sano hitaasti sun nimi. Kirjailija. Kirjailija. Lukka de Groot. Lukka de Groot. Voi. Tämä oli ilmeisesti ranskaa, mutta hän on opettanut taidetta esimerkiksi. Kehitysvammaisille ihmisille. Eli käsille. Hän vieressään istuu. Pia Paatio. Mä oon tullut puhumaan Saaren kartanon toiminnasta. Pia Paatio, joka kertoo meille tänään myöhemmin Saaren kartanon toiminnasta. Ja takana. Tulasalon Erja. Erja Tulasalo. Tämä on veistostaiteilija ja kirjoittaja ja mulla on näkövamma. Veistostaiteilija ja kirjoittaja, hän on näkövamma. Mä oon Jenni Ulja, Tallinheimo Heimainen tekstiä- ja käsitetaiteilija ja myös järjestöaktiivi. Jenni Ulja, Tallinheimo Heimainen tekstiitaiteilija, käsitetaiteilija, järjestöaktiivi. Hän on myös tänään myöhemmin kielessä. Ja sitten Jenni Ulian tapaan, haluatko kertoa? Pohi meni sieltä, no te siellä takana. Pujoja ihmisiä. Sanoko uudestaan? Sari. Tarja. Viitto. Anteeksi, kun olen tällainen huono kuulla. Niin, mä olen harrastanut tässä taideteollisuuden vuoden pyrkimys on kovaa eteenpäin. Ensi viikollakin menee tuonne elämänmaailmaan. Ihan kaatuminen. Hän opiskelee taiteen tekemistä innostuneesti ja ensi viikollakin myös kurssille. Hieno homma. Sitten siellä takana. Joo. Greta Sturlund. Ja yksityishenkilölle jäänkin kiinnostaa tätä. Hän on nyt Greta Sturlund. Joo. Yksityishenkilöllä tällä kertaa. Ja siellä vieressä. Kati Vihkonen. Kati. Mä en tosi terveisiä tuon Servatun presidenssiltä. Olen siellä Servatun presidenssin emäntänä. Joo, ihan mahtavaa. Hän on residenssin edustaja Servatun. Presidenssi on Mäntässä jo. Sitten Riitta Pasanen. Riitta Pasanen. Taiteen harrastaja hyvin laajalla skaalalla. Mietin, että poimin nyt tähän laulun tekee ja runoilija. Laajalla skaalalla. Hän on kanssa ollut tanssituotannossa mukana. Tullaanko me sieltä sitten? Riikka Suomi Sante, eli Suomen taiteilijaseuran Ateja-säätiöstä. Sanoitko vielä jotain? Hän on myöskin tänään käyttänyt tätä puheenvuoroa. Sitten punainen joku nuttu päällä. Mr. Pettersson. Yleltä. Minulla on neljä paikalla. Sitten hänen vieressä ohi menee. Sitten tuli sinne. Joo. Mä oon Jan Jemsen ja mä oon Pro Articus-säätiöltä. Mä oon Pro Articus-säätiön näyttelytekniikko ja toimin myös residenssityöryhmässä. Ja olen itse kuvataiteilija ja sanottaja. Jan Jemsen tulee Pro Articus-säätiöltä, joka tarjoaa residenssien taiteilijoille. Jan on siellä residenssityöryhmässä myös tämmöinen teknikko ja taiteilija. Ja sanottaja. Mikä? Sanoittaja. Mä arvan, mitä mä kuulin ensin, että olet sekoittaja. Se on myös mun kuulun ammattilainen. Mutta kiva, että olet täällä ja olet myöhemmin vielä vähän kertomassa järjestelmässä. Sitten Jaan edessä. On se Riitta. Riitta Pakkoleen, kulttuuri- ja kaikille palvelun toiminnanjohtaja. Riitta Pakkoleen on kulttuuri- ja kaikille palvelun toiminnanjohtaja. Minun pomoni. Sitten siinä vieressä. Hei, olen Niimi Aalto. Olen viittomakielinen kuuro ja harrastan kuvataidetta. Ja olen tämmöinen kuuro viittomakielinen taiteilija.
Niin, Aalto, viittomakielinen kuulotaiteilija, kuva taidetta. Kiitos. Sitten siellä on Kirsti Sipo. Tunnistan. Minun on Kirsti Sipo Salonen ja olen laaja-alainen kulttuurin harrastaja. Kirsti Sipo Salonen on laaja-alainen kulttuurin harrastaja. Olen tällaisen mukaan. Hei vaan. Minun nimeni on Noora Karjalainen. Ja tulen Kuureen liitossa, olen siellä nuorisotöissä ja kulttuurituotannon puolella töissä. Ja olen teatteriohjaaja myös. Teatterin ilmaisuohjaaja. Okei, Noora Karjalainen Kuureen liitosta. Hän on paitsi itse taiteilija, teatteri-ilmaisun johtaja, teatteri-ilmaisun opettaja. Ei, sanoisiko väärin? Olet kuitenkin oikein, mutta hän on kulttuuriliitossa kulttuuripuolella töissä. Nuorisotyössä ja kulttuurituotannossa. Okei, okay. Mä ajattelin, että kulttuurituotannon kuulosti ollut, mutta se oli. Anteeksi tämä kömpelyyteen. Mutta esittelykierros on tehty ja on täällä vielä sitten jotain taustalla näkyy kauempanakin ihmisiä, mutta se on hienoa vaan. Kaksi sanoa vielä siitä, että kuinka on tähän tultu. Miten me nyt täällä halutaan tästä taiteilijaresidensseistä puhua? Se johtuu osittain siitä, että meillä on ollut vieraita isosta Britanniasta ja meillä on opittu siellä olevan tämmöisiä residenssitoimijoita, jotka oikeasti on panostanut saavutettavuuteen, esteettömyyteen ja yhdenvertaisuuteen tosi paljon. On semmoinen kuin The Art House -taidetalo Wakefieldissä. Taisi olla Leeds, semmoinen iso, lähellä oleva isoin kaupunki. Siinä on 90-luvulla jo perustettu sellainen, missä on näitä työskentelytiloja ja lähinnä visuaalisen taiteen tekijöille. Se on nyt nykyään jo oma galleria ja niin edelleen, mutta tämän perustamisessa vammaiset ihmiset on itse, vammaiset taiteilijat, olleet aktiivisia ja se on tietenkin niin kuin vuosien myötä saanut sitten vahvan jalansijan. Ja täältä Suomesta voisi myös hakea sinne residenssiin. Ja siellä se toiminta käsittää paitsi sen työskentelytilan, joka on esteetön, niin tarjoaminen myöskin tukea taiteelliseen työskentelyyn taiteilijoita, jotka on sitten töissä sillä keskuksessa. Ja meillä oli muuten viime vuonna seminaari, missä myös puhuttiin tästä yhdenvertaisuudesta täällä Suomessa. Herättiin sieltä juurikin tuolta Arthausista kutsuttiin puhujaa ja sieltä tuli semmoinen Laura Slater-niminen, joka oli itsekin taiteilija, mutta myös töissä siellä. Tämä lähti Arthausissa, niin hän hämmästyi, että Suomessa on niin vähän keskusteltu residenssin yhdenvertaisuudesta ja saavutettavuudesta, kun hän luuli, että Pohjoismaat on jotenkin kauhean edistyksellisiä. Mutta mehän ollaan tosi vähän täällä tästä näkökulmasta nostettu residenssiin kysymystä esille. Ja sitten kuitenkin meillä on paljon residenssejä Suomessa. Okei, tästäkin tilaisuudesta on muuten mennyt residenssitoimijoiden sähköpostilistalle. Ja meillä on niin kuitenkin ollut näitä aktiivisia keskustelijoita tässä mukana viime vuodesta lähtien. On ja saatiin tännekin nyt sitten tosiaan sieltä Suomen Ateljeesäätiöstä ja sitten se HIAP on avaamassa sen studion ovia ja Arttivuus on myös ollut tässä mukana, että aika hyvä tiivis, että saadaan asioita nostettua pöydälle ja keskusteluja käänneltäväksi. Nyt ei ole tärkeä rooli siinä, että saadaan tätä pohdintaa pystyyn yhteisvoimiin. Nyt me päästään ohjelmassa seuraavaksi on Riikka, niin ole hyvä. Joo.
Joo, eli mä oon tosiaan Suomen taiteilijaseuran ateljesäätiöstä Riikka Suomi-Sande ja toimin siellä suunnittelijana ja vastaan erityisesti säätiön residenssitoiminnasta. Ja ateljesäätiöllä on ollut myös Suomessa myös tällainen laajempi kansallinen tehtävä. Me ollaan yhdessä taiteen edistämiskeskuksen kanssa jo pitempään tehty erilaisia residenssitoimintaa koskevia tutkimuksia ja pyritty auttamaan suomalaisia residenssiorganisaatioita kehittämään niiden toimintaa enemmän ammatilliseksi toiminnaksi. Ja nykypäivänä voikin sanoa, että se on hyvin jo vakiintunut Suomessa tämä residenssitoiminta, että on noin 50 residenssiorganisaatiota Suomessa ja niissä on tällaista niin kokopäiväistä henkilökuntaa palkattuna, eli se ei ole enää vaan taiteilijoiden tai sivutoimina vetämään toimintaa tai museoiden ja tällaisten eri organisaatioiden oheistoimintaa. Ja me ollaan myös järjestetty residenssiorganisaatioiden vuosittaisia tapaamisia ja sitten meidän www-sivuilla me pyritään välittämään tietoa sekä suomalaisille taiteilijoille, miten hakea ulkomaille residenssiin, että sitten ulkomaisille taiteilijoille, miten he voivat hakea näihin suomalaisiin residensseihin. Eli meidän säätiön www-sivuilla on tällainen listaus suomalaisista residenssitoimijoista. Ja tästä puheenvuorossa mä aion puhua siitä yleisesti tästä residenssitoiminnasta Suomessa ja ulkomailla ja erityisesti taiteilijan näkökulmasta ja ehkä sitten osittain myös linkittyen yritän avata sitä tavoitevarmuus-yhdenvertaisuusnäkökulmasta, mikä on aika uusi asia suomalaisille residensseille vielä. Joo, eli ihan tästä taiteilijaresidenssi-termistä se on aika laajasti käytetty ja kattaa hyvin erilaisia toimijoita. Tässä tällainen Hollannissa toimiva Trans Artists-verkosto, joka on erityisesti niin kuin taiteilijan näkökulmasta residenssiin maailmaan tarkasteleva verkosto ja residenssistä tiedottava verkosto tai yhdistys, niin he määrittelevät residenssin seuraavasti. Taiteilijaresidenssiohjelmat ja muut residenssimahdollisuudet tarjoavat taiteilijoiden tilaisuuksia asua ja työskennellä muualla taiteen vuoksi. Tässä mainitaan erityisesti taiteilijat, mutta nykyään residensseihin voi hakea myös kuraattoreita, tutkijoita tai muita luovan alan ammattilaisia. Mutta tämä variaatio on tosiaan todella laaja, mihin tämä residenssi tai vierasateli liitetään. Eli se vaihtelee hyvin paljon, minkälaisia profiileja näillä organisaatioilla on, millaisia tiloja tai välineitä, tai minkälaista taloudellista tukea tai ammatillista tukea ne tarjoaa taiteilijoille. Ja toisaalta sekin vaihtelee suuresti, mitä ne odottaa taiteilijoilta sitten. Samoin tämä Trans Artists tietokanta, niin heillä on tietokannasta 1400 residenssiohjelmaa, maailmanlaajuisesti toimivaa ohjelmaa. Ja sitten tässä näkyy tämä jakauma, miten se jakautuu niin kuin eri puolille maailmaa, niin tässä näkyy, että se on aika Eurooppa-keskeistä. Pohjois-Amerikka on myös perinteisesti ollut
hyvin vahvasti edustettuna ja Aasiassa on sitten viime vuosina tullut yhä enemmän residenssejä. Eli Euroopassa 53% maailman residensseistä voisi ajatella sijoittuvan sinne. Tämä kartta on tämän Res Artis-verkoston tiedostoista, eli Res Artis on tällainen residenssien kansainvälinen verkosto, ja sillä on 500 jäsentä. Eli tämä ei kata näitä 1400 mainittua residenssiohjelmaa, vaan nämä 500 jäsentä, miten ne jakautuu tässä maapallolla. Tämä kuva. Eli tässä näkyy, että Afrikassa on vielä vain 1% residensseistä, eli siellä se ei ole vielä niin vahvasti levinnyt. Suomessa, niin kuin mä aiemmin mainitsin, niin toimii noin 50 residenssiorganisaatiota. Ne on tyypillisesti melko pieniä. Eli niissä voi olla paikka lähinnä yhdelle tai kahdelle taiteilijalle. Mutta poikkeuksia on sitten tosiaan HIAB, joka toimii Suomenlinnassa ja Kaapelilla, mutta myös lähempänä Tamperetta Haukijärvellä on tällainen Artelistadikeskus ja sitten Kajaanissa on Mustarinta taiteilijaresidenssi, joka myös pystyy vastaanottamaan useita taiteilijoita kerralla. Suomessa residenssitoiminta alkoi siinä 95 lähtien, eli 97 lähtien taiteen keskustoiminta. Nykyinen taide on tukenut sekä organisaatioita että residenssitaiteilijoita residenssitoiminnassa. Ja sen myötä sitten erityisesti 2000-luvulla on perustettu uusia residenssejä Suomeen. Ja se toki vaihtelee, että osa niistä ei välttämättä toimi ympärivuotisesti. Tai voi olla ihan tällaisia ohjelmakohtaisia festivaaleihin liittyviä residenssejä. Mutta suurin osa kuitenkin on tämmöisiä jo aika ammattimaisesti hallinnoituja ja ylläpidettyjä residenssejä. Ja tässä tällä sivulla näkyy tavallaan tällaisia tuloksia, me tehtiin tosiaan viime vuonna myös tällainen selvitys näistä residensseissä työskennelleistä taiteilijamääristä, niin vuonna 2013 Suomessa työskenteli 519 residenssitaiteilijaa, joista sitten 2/3 oli ulkomaalaisia ja eniten residenssivieraita saapui tosiaan Euroopasta, Pohjois-Amerikasta ja Pohjoismaista ja vähiten Afrikasta. Ja suomalaisresidensseissä niin useimmiten valinta tehdään tällaisen vapaan haun perusteella, että kerran vuodessa esimerkiksi on haku, joka julkitetaan julkisesti ja siihen saa kaikki taiteilijat hakea, mutta sitten on kolmas osa residensseistä mainitsi, että he kutsuu vieraita myös ihan henkilökohtaisesti tai kuraattorin kutsusta. Ja sitten on myös tällaisia taiteilijan vaihto-ohjelmia, on joka viidennellä residenssillä. Sitten tarkemmin näistä residenssivariaatioista, niin se alkaa jo ihan siitä, että onko järjestäjätahona museo tai yliopisto, onko taustalla yhdistyssäätiö, jokunen yksityinen yrityskin. Suomessakin vetää residenssiohjelmaa, sitten on ihan taiteilijavetoisia ohjelmia myös. Ja itse organisaatioiden rahoituskin vaihtelee, että valtio ja kunnat erityisesti on niitä päärahoittajia, mutta sitten
yksityiset säätiöt ja oma rahoitus on myös keskeisiä. Osa residensseistä vastaanottaa taiteilijoita vain Suomesta, mutta suurin osa kuitenkin toimii kansainvälisesti. Ja nämä residenssien kestot vaihtelevat myös 3 viikosta ylöspäin. Suomessa yleensä 1 vuosi on niin kuin maksimi, mutta esimerkiksi Hollannissa on tämmöisiä 2 vuoden kestäviä residenssejä, jotka voi luokitella jo enemmän jatkokoulutuksen pariin. Ja vastaavasti toki tilat ja työvälineet vaihtelevat riippuen taiteen alasta ja joissain esimerkiksi Jyväskylän grafiikan pajassa on todella hyvät sen alan työskentelyvälineet. Ja joissain toisissa taas tarjotaan pelkkä tyhjä tila tai sitten nykyään taiteilijat tekee myös paljon töitä tietokoneen kanssa, niin välttämättä työtilaa ei kaikissa residensseissä edes ole. Sitten kiinnostavaa on myös se, että mihin ne residenssit profiloituu tai mikä niiden painopiste on. Eli on hyvin paljon maailmalla on paljon tällaisia esimerkiksi ympäristöön tai yhteisötaiteeseen suuntautuneita residenssejä, jotka tekee yhteistyötä koulujen tai vanhusten kanssa. Muun muassa Raumalla on tämä Raumas taiteilijavierasohjelma, jolla on hyvin ansiokkaita projekteja sillä saralla. Sitten mainitsin jo tämän Kajaanissa sijaitsevan Musterinna, niin he ovat suuntautuneet ekologiaan, tieteeseen ja tutkimukseen kuvataiteen lisäksi. Ja sitten osa residensseistä voi myös olla hyvin tällaisia niin kuin tuotantokeskeisiä taiteilijoille. Tarjotaan myös selkeästi tuotantobudjetti tai julkaisumahdollisuus ja näyttelyt. Et siinä on paljon vaihtunutta. Tämä yhdenvertaisuus painopisteenä on tullut esiin ainakin tässä saavutettavuusmielessä niin tämmöisen safe haven eli turvapaikkaresidenssien kautta tällä hetkellä on sekä Hiiopilla että Hailuodossa käsittääkseni on residenssiohjelmilla. Yksi painopiste on tämmöisen turvapaikkaresidenssin tarjoaminen taiteilijoille, jotka ei voi työskennellä omassa kotimaassaan. Esteettömyys on mun mielestä lähinnä on huomannut, että Saaren kartanossa on nostettu tämä esille tilojen esteettömyys ihan jo heidän nettisivuiltaan käyty läpi nämä tilojen saavutettavuus. Sitten residenssejä määrittelee myös hyvin paljon se sijainti ja ympäristö, eli sijaitseeko ne maaseudulla tai kaupungissa, ja siinä sitten määrittyy hyvin paljon, että maaseudulla ei välttämättä pysty tarjoamaan niin paljon kontakteja gallerioihin ja muihin, ja sitten siellä on taas parempi ehkä työrauha. Ja kustannuksissa samoin niin vaihtelee, että pyydetäänkö taiteilijoita vuokraa vai tarjotaanko stipendi. Eli variaatio on niin suuri. Taiteilijoille residenssit tarjoaa mahdollisuuden kanavan kansainvälistymiseen, aikaa, tilaa, työlle, verkostoitumista ja sitten työn pelaamista eri konteksteihin ja osaamisen kehittämistä. Sitten olen tähän loppuun vielä koonnut nämä eri tietolähteet, nettisivut. Eli tämä TransArtists-sivusto tarjoaa erityisesti taiteilijoille tietoa. Siellä on koottuna myös taiteilijoiden kokemuksia residensseistä, mutta sitten myös hakutietoja, hakuaikoja. ResArtis oli tosiaan organisaatioiden verkosto, mutta sieltäkin löytyy hakuaikoja. Hakuilmoituksia residensseistä. Sitten on tämä USA:ssa sijaitseva Alliance of Artist Communities, niin heillä on lähinnä niin kuin USA:n kattava
sivusto residensseistä, mutta heillä erityisesti oli tämä esteettömyys nostettu yhdeksi hakutermiksi, jos hakee residenssejä esteettömyystermillä, niin se onnistuu heidän tietokantansa kautta. Suomalaisista residensseistä meidän säätiön www-sivulla on tosiaan listaus suomalaisista residensseistä, ja sitä kautta on helppo mennä sitten kunkin residenssin omille sivuille ja saada sitä kautta lisätietoa toiminnasta ja miten niihin voi hakea. Tässä on tämä viimeinen residenssiosoite on sellainen uusi residenssisivusto, jota me ollaan työstetty jo pitkään, mutta joka nyt toivottavasti kesäkuussa viimeistään julkaistaan, niin se tulee kokoamaan nämä suomalaiset residenssit vielä selkeämmin omaksi kokonaisuudekseen. Ja siellä tulee olemaan myös uutisia eri residensseistä ja erilaisia kootaan sinne julkaisuja residenssitoimintaan liittyen. Olisiko aika? En osaa mitään arvioida, miten. En halua esiintyä tässä kauhean painostavana, koska aika on suhteellinen käsite, mutta olisiko teillä nyt heti mielessä viivalle kysymyksiä? Joo, eli kysyttiin, kun on residenssi painottu osa on laajallisesti kaikille taiteenaloille, ja osa voi nostaa esiin tiettyjä taiteenaloja, että onko musiikin alan residenssejä. Jos ihan Suomen residensseistä on kyse, niin ei ehkä mitään hyvin vakiintunutta ole. Eli mä tiedän, että Hiepillä on ollut Sibelius Akatemian kanssa musiikin alan residenssi, mutta se on ollut sitten enemmän niin kuin ulkomaalaisille taiteilijoille suunnattu. Mutta ja Lovisan vierastelijassa on ollut myös niin kuin musiikin alan painotusta, mutta mun käsittääkseni heillä ei välttämättä ole kuitenkaan tarjota niin kuin, erilaisia soittimia tai tällä tavalla, että en suoraan takaisin muista, että olisi musiikin alan pelkästään. Hei, joo, mulla olisi kysymys koskien lastenkulttuuria. Eli kun lastenkulttuurin parissa toimivia, niin tiedätkö Pohjoismaissa, ulkomailla, Euroopassa paljon sellaisia? Pohjoismaista ja Euroopasta. Suomessa tämä paras kontakti tähän olisi varmaan Raumas. Ja siellä Hannele Kolsio tuottaja. Ja hän varmasti mielellään vastaa kyllä kaikenlaisiin kysymyksiin myös. Hannele Kolsio. Eli hän on sen alan asiantuntija, eli sekä lastenkulttuuri että yhteisötaide, niin luulen, että hän osaa parhaiten vastata siihen. No mä kysyisin käsityöläisenä, että mahtuuko käsityöläisyys, jos taiteen puolelle pitää mennä, niin tekstiilitaide, niin kun mua lähinnä kiinnostaa sattumassa syystä hollanti. Pystytkö sanomaan niin kun suorin vartaloon? Joo, kyllä mun mielestä Hollannista nimenomaan on ollut sellaisia muotoilun ja käsityön residenssejä. En suoralta käsin muista nimiä. Mahdollisesti myöhemmin voit selvittää, mutta ja Suomesta myös on ollut tietyissä residensseissä, olisiko ollut Tjökkarin vierasateljeessa tai käsityöläiset huomioitu.
Kiitos Riikalle ja kiitos aktiivisuudesta teille. Ja me jatketaan vielä kovasti varmasti keskustelua, mutta nyt me päästetään tuo Jan Pro Artikuksesta vielä kertomaan hiukan heidän tarjonnasta. No niin, hei. Eli mä olen Jensen ja mä olen Proarttikus-säätiöltä. Terve. Ja jos mä aloitan lyhyesti siitä, että mä kerron vähän, mitä Proarttikus-säätiö on ja mitä se tekee. Proarttikus-säätiö on siis Svenska Kulturfondenin alla toimiva säätiö, jonka tavoitteena on edistää nykytaidetta pääosin ruotsinkielisillä seuduilla Suomessa, mutta emme sulje pois siis suomenkielisiä toimijoita missään tapauksessa, että toimimme täysin kaksikielisesti. Svenska Kulturfondenin alla siis toimii tämä säätiö, ja meidän tavoitteena on, alkuperäinen syy tälle säätiölle on ollut se, että haluttiin kartoittaa ja pitää huolta Svenska Kulturfondenin taidekokoelmasta. Ja sitten tämä ajatus laajeni myöhemmin siihen, että on tullut kaikenlaista toimintaa, mikä liittyy kuvataiteeseen ja nykytaiteeseen. Ja meillä on kaksi residenssiä. Meillä on myös kaksi galleriaa tai taidetilaa. Meidän taidetilamme on Tammisaaressa galleria Eelmärket, joka on Tammisaaren vanhan sähkölaitoksen rakennus. Ja sitten meillä on myös täällä Helsingissä galleria tai taidetila, jonka nimi on Sinne, joka sijaitsee tuossa Iso-Robertin kadulla. Ja sattuu nyt niin, että tänä vuonna niin meillä on 10-vuotisjuhlat sekä Eelmärketin galleriassa että myös tässä Sinne taidetilassa, joten meillä on nyt tänä kesänä sitä varten oikein erikoisnäyttelyitä ja myös syksyllä. Ja meillä on siis myös kaksi taiteilijaresidenssiä. Toinen näistä kuuluu tähän AIR-järjestelmään, joka on näkyvä itse asiassa tässä kuvassa. On tämmöinen matala keltainen rakennus tuolla Tammisaaren Novia-ammattikorkeakoulun alueella, Tammisaaren kaupungissa. Tämmöinen hyvin vanha rakennus, muistaakseni se on, jos ei vanhin, niin yksi vanhimpia kivirakennuksia, mitä Tammisaaren keskustassa tällä hetkellä on. Ja siellä on asunto, joka on kaksi huonetta ja keittiö, ja sitten siinä on kaksi tämmöistä vähän suurempaa työtilaa. Mä voin myöhemmin vähän näyttää kuvia. Ja sitten meillä on myös tämmöinen Villas Nexion-niminen residenssi, joka on tämmöinen vanha huvila. Ja siihen huvilaan niin haetaan kolmeksi vuodeksi kerrallaan taiteilijat. Ja siinä asuu yleensä, siinä on niinku tilat kahdelle taiteilijalle myös perheineen. Siellä on isot tilat ja siihen pihaan on rakennettu lähiaikoina iso tämmöinen studiorakennus,
jossa on myös kaksi isoa toimitilaa. Ja ne Snäcksund-residenssin hakemukset, niin ne on yleensä, niissä toivotaan jonkinlaista kytköstä Suomen ruotsalaisuuteen, joku intressi siihen suuntaan, tai mahdollisesti itsellään jonkinlainen Suomen ruotsalainen tausta. Mutta sitten tämä toinen residenssi, joka tässä kuvassa näkyy, tämä vanha rakennus, niin se on ollut täysin siis aikaisemmin avoin järjestelmä. 99 vuonna oli ensimmäisen kerran meillä, siellä alkoi residenssitoiminta. Ja 2013 vuodesta eteenpäin niin me ollaan haettu, meillä oli semmoinen projekti, että me haettiin pohjoismaisia kuvataiteilijoita, jotka nimenomaan toimisivat tämmöisellä yhteisöllisellä tasolla tai käsittelisi jotenkin niin kuin kaupunkikuvaa tai niin kuin miljöötä ja ympäristöä. Että sitä ennen oli täysin vapaat avoimet hakemukset, jolloin oli huomattavasti kansainvälisempi, että meillä on käynyt yli 50, muistaakseni 55 taiteilijaa ollut tässä residenssissä jo. Mutta 2013 vuodesta eteenpäin niin meillä oli sellainen linja, että meillä oli vähän niin kuin pohjoismaista haettiin. Ja juuri tämmöisiä, niin kuin oltiin kiinnostuneita erilaisista projektiideoista, mitkä nimenomaan liittyisi tähän kehykseen sitten. Ja siitä voi mainita muun muassa Johanna Adebeck Ruotsista, nuori kuvataiteilija. Hän teki muun muassa lasten kanssa paljon yhteistyötä ja paikallisten tarhojen kanssa. Ja siinä projektissa muun muassa niin jaettiin kaupunkilaisille kertakäyttökameroita ja he kuvasivat omaa ympäristöään ja paikkoja, jotka olivat heille tärkeitä tai merkityksettömiä ja tyhjiä tiloja kaupungissa. Ja sitten myös heitä haastateltiin ja tästä asiasta keskusteltiin, että mitä se kertoo tästä kaupungin Tammisaaren kaupunkikuvasta. Ja sitten meillä oli myös tämmöinen taiteilijapariskunta, jotka kulkee akuun nimellä, eli visual acupuncture. He tekevät tämmöisiä niin kuin urbaanin ympäristön akupunktio-tyyppisiä toimia, iskuja, erilaisia asioita, mitä he muuttavat kaupunkikuvassa tai ympäristössä. Ja heidän kanssaan meillä oli seminaari, joka käsitteli nimenomaan tätä tematiikkaa, missä oli monen eri alan, muun muassa arkkitehtejä ja valokuvaajia, kuvataiteilijoita ja ympäristötaiteilijoita. Ja he sitten, meillä oli heidän kanssaan muutaman päivän seminaari, missä keskusteltiin näistä asioista ja tehtiin myös siinä samalla, rakennettiin Novia ammattikorkeakoulun tiloihin tällainen pieni kaupunki tai malli Tammisaaresta, niin kuin ideamalli, niin kuin, että siinä käytiin läpi eri kiintopisteitä ja miten kaupunki toimii, että voiko sitä verrata jotenkin ihmisenä ihmiseen, niin kuin ihmistä organismina ja näin. Ja nyt meillä on tällä hetkellä tulossa semmoinen projekti, että meillä on ymmärtääkseni vähän niin kuin tällainen headhunt-vaihe käynnissä ensi vuodelle. Meillä on projekteja suunnitteilla, johon me nyt itse tällä kertaa itse tutkimme ja kyselemme ja haemme näitä taiteilijoita sillä tavalla. Mutta jatkossa tietysti on taas hakeminen on mahdollista taas jatkossa ja siitä totta kai informoidaan. Ja mä olen oikeastaan täällä tänään sen takia, että mä haluaisin lyhyesti vaan kertoa, mitä me puuhataan tuolla Tammisaaressa ja täällä Helsingissä, mutta myös sen takia, että me ollaan äärimmäisen uteliaita ja kiinnostuneita ja valmiita tosiaan osallistumaan tähän toimintaan ja että saataisiin niinku mahdollisesti niinku nämä tilat paremmin käyttöön nimenomaan ihmisille, joilla on sitten erikoisempia erityistarpeita tai tarvivat jotain sen tyyppistä. Mä voin vähän näyttää tässä kuvia vielä. Eli tosiaan, jos mä nyt sanoin jo, niin tämä on se pienempi residenssirakennus, joka tässä kuvassa näkyy. Tässä näkyy hieman sitä studiotyötilapuolta kyseisessä residenssissä. Vähän asuntoakin. Hauska kuva. Mä luulen, että tämä on Wesley Van Eeden. Meillä oli Etelä-Afrikasta pari graffititaiteilijaa. Sano pari sanaa, mitä siinä näkyy.
Joo, tässä on, nämä on tämmöisiä aika suht avaria tiloja, missä on vanhoja kakluuneja, joita valitettavasti ei saa enää lämmittää, koska rakennus on ymmärtääkseni jo aika museaalinen. Mutta tuota, siellä on hyvät isot tilat, siellä on iso olohuone, siellä on tilava makuuhuone, sitten siellä on hyvä keittiö, hyvät kylpyhuoneet, että se on erinomainen tila. Ja myös nämä työtilat on aika isoja. En nyt osaa tarkkoja neljän määriä sanoa, mutta veikkaisin, että työtilat pelkästään on varmaan jotain semmoista, sanotaanko 60-84. Tässä kuvassa näkyy Villa Snäcksund, joka on tosiaan tämmöinen vanha kaksikerroksinen huvila. Ja tähän tosiaan mahtuu kaksi taiteilijaa perheineen ja he voivat siinä sitten asua sen 3 vuoden ajan, mitä heillä on residenssiprojektia. Ja tämmöisenä pienenä hauskana yksityiskohtana voin kertoa, että me lisäämme Raaseporin ja Tammisaaren alueen väkilukua koko ajan hieman, koska aika moni näistä taiteilijaperheistä päättää jopa vaikka ovat eri puolilta planeettaakin pariskunnat, niin saattavat jäädä usein tänne alueelle asumaan sitten perheidensä kanssa, joten joo. Tässä näkyy oikeastaan huvilalta nähtynä, huvilan portailta nähtynä tämä studio- ja atelierakennus, joka on merenrannalla. Koko tämä alue on oikeastaan luonnonsuojeltu alue. Eli täällä ei ole mitään muuta kuin täällä ei ole minkälaista liikennettä, vaan ainoastaan satunnaiset lenkkeilijät ja ohikulkijat ja piknik-ihmiset täällä liikkuu. Mutta noin muuten niin tämä on hyvin tämmöinen luonnonkaunis ympäristö myös ja paljon on peuroja ja eläimiä ja kaikkea nähtävillä. Että hyvin on kaikki tähän asti viihtyneet tässä paikassa. Ja tässä näkyy yksi interiöörin näistä tilavista studiotiloista, niissä on todellakin siis valokiskot ja korkeat katot ja erittäin isot ikkunat ja kaikki mahdollinen tarpeellinen, mitä tarvitaan työskentelyyn. Ja sitten vielä viimeisenä kuva Villa Snäcksundin keittiöstä, missä on suhteellisen modernit varusteet. Ja Snäcksundista voin sanoa sen verran vielä, että ilmeisesti nyt vaikuttaa siltä, että Snäcksundiin voi piakkoin taas hakea, mutta vasta ensi vuoden puolella, niin muistaakseni, olisiko niin, että kesällä tai syksyllä, niin seuraava residenssitaiteilija tulee muuttaa sisään, koska siellä tehdään nyt hieman remonttia. Taloa pitää vähän ylläpitää, se on myös erittäin vanha talo. Tällä hetkellä meillä on Maali Aarsve, joka on taidemaalari Pohjanmaalta, ja Axel Antas, joka on valokuvaaja ja installaatiotaiteilija ja videotaiteilija, joka itse asiassa on asunut pitkään Lontoossa, mutta on nyt muuttanut englantilaisen vaimonsa ja perheensä kanssa tänne, ja hekin nyt ilmeisesti suunnittelevat jäämistä tänne Raaseporiin. Joo, ei mulla sen enempää. Mä odotan mielenkiinnolla kuulla lisää, mitä muut kertoo. Kiitoksia teille. No, jos olisi vaikka heti ollut jotain kysyttävää, niin... Kiitos. Olisipa ainakin tosi kiva tuo asenne, että haluan kuulla ihmisiltä, että toivoisin, että ihmiset rohkeasti myös lähestyisi näitä residenssitoimijoita kysymyksineen ja ehdotuksineen, ja minusta kuulostaa just siltä, että aika avoimia ollaan paitsi niin kuin, et mitä tahansa lajien prokkiksia kehitätte ja keksitte, niin aina kannattaa sitten ryhtyä vaan tuumasta toimeen. Mutta pyydetäänkö me sitten Saaren residenssiin? Mä ajattelin, että ennen kuin Saaren residenssi tulisi paikalle, niin ehkä sä voisit sanoa jotain lyhyesti vaan siitä, että miten se on, minkälaiset tilat on, niin onko ne esteettömät tai minkälaisia esteitä on? No, tiloissa ei tällä hetkellä siis ole minkäänlaisia ramppeja eikä mitään muitakaan lisävarusteita, mutta me olemme just täällä nyt kuulemassa sitä asiaa, että miten nämä kaikki asiat helpoiten tapahtuvat, ja tietysti myös
on hyvä kuulla se niiltä ihmisiltä, joilla niitä tarpeita on, että miten nämä asiat parhaiten järjestellään. Meidän kaikki tilat on sellaisia, että niihin on melkein kaikkiin äärimmäisen helppo tehdä nämä ratkaisut. Ja meidän galleriat ovat kaikki täysin, ainakin niin kuin liikuntaesteisille, täysin mahdollisia käyntikohteita. Ja meidän residenssi, varsinkin tämä pienempi residenssi, niin siellä ei ole minkäänlaisia portaita eikä mitään sellaista, että siinä taitaa olla yksi porras ja just tämmöisiä, että mietitään minkälaisia ramppeja ja miten näitä asioita ratkaistaan. Ja tosiaan kuuntelemassa nyt täällä, että miten me se myös annetaan ilmi sitten jatkossa hakijoille, että on näitä mahdollisuuksia. Se tekee mieli todeta tähän, että joo, ne tilojen toimivuus on yksi, mutta sitten varmaan kaikkea kiinnostaa se, että jos ne hakumenettelyt esimerkiksi ja sitten se, että mitä se residenssitoimija voi tarjota, miltä osalta peittää kuluja esimerkiksi, missähän on eroja. Mutta sitten jos on vaikka tarvitsee avustajaa enemmän, tarvitsee kenties tukea kommunikoimiseen, tarvitsee opasta ja niin edelleen, että pelkästään tiloista voi ehkä selviä sellaisilla panostuksilla korjausrakentamiseen, mutta sitten on vielä niitä muitakin kysymyksiä, mutta ja Patch, Saaren parannusta löytyy. Onko Marika nyt sen? Eli minä olen Valtpil ja toimin Saaren kartanossa yhteisötaiteilijana. Olen siellä alkanut työtä vuonna 2012 maaliskuussa ja ennen siitä olen toiminut 6 vuotta Turussa Kynnys ry Turun toimistossa kulttuuri vastaavana. Sen yhteydessä olen tavannut Jenni-Julia ensimmäistä kertaa. Ja silloin, kun mä olin jo Saaren kartanossa töissä, olen tavannut hänet uudestaan. Ja me on tehnyt sen esityksen nyt meidän nettisivujen pohjalta. Ja nyt kun mä kuulin, että tässä koko maailma on mukana, mä oon ihan helpottanut, että en puhu väärät asiat. Ja mä pyysin Jenni-Julia mukaan sen takia, kun mä en halua olla puolestaan puhuja. Sen takia olisikin ollut tosi ihanaa, jos G olisi päässyt, mutta valitettavasti nyt ei ole päässyt. Eli mä nyt olen tässä ottanut vähän mukaan Saaren kartanon toimintaideoista, eli Saaren kartanon konensaation ylläpitämään taiteilija- ja tutkijaresidenssi. Eniten me on kyllä siellä tavanneet taiteilijoita, mutta tosiaan tutkijat on yhtä paljon tervetulleita. Ja residenssin voivat hakea työskentelemään eri alojen taiteilijat ja myöskin tutkijat. Meillä on kesäisin ryhmäresidenssi ja sitten syyskuusta huhtikuun lopun yksityiset taiteilijat residenssissä. Saaren kartano tarjoaa taiteilijoille ja tutkijoille tilaisuuden vetäytymiseen ja rauhoittumiseen ja mahdollisuuden keskittyä luovan työhön. Arjesta ja iltautumista tukevat kartanon historiallinen ympäristö ja rauhallinen sijainti luonnonsuojelu- ja liintuvesialueen tuntumassa. Eli Saaren kartano sijaitsee Myynämäen kunnalla jotain ehkä 30 kilometriä Turusta ja siihen julkiset linja-autot kulkevat toki koko ajan huonompaa. Mutta siihen pääsi ihan hyvin ja se on kyllä ihan semmoinen saari, vaikka se ei ole. Et siellä voi kyllä upua oman tekemisen oikein hyvin.
Kaltanassa työskentelin syyskuusta huhtikuuhun 2 kuukauden jaksoissa 8 eri alojen taiteilijaa ja tutkijaa kerrallaan ja tilaisuuksia vuorovaikutuksen ja eri taiteen alojen sekä taiteen ja tieteen välisten rajojen ylittämiseen on runsaasti. Tämä on myöskin yksi semmoinen toiminta-idea, mitä Saaren Kaltanossa tuetaan. Ensissä työskentelevien taiteilijoiden ja tutkijoiden mahdollisuus kohtata, jakaa ja jättää oman jälkensä toinen toisensa ajatuksiin, työhön ja Saaren Kaltanoon. Yksilöresidenssipaikan kuuluu 2300 tai 2600 euroa kuukausiapuraha. Se apuraha määrä liittyy siihen taiteilijan työkokemukseen, eli kokeneempi taiteilija saa hieman korkeampi apuraha. Ja apurahan maksaminen edellyttää työskentelyä ja asumista residenssissä, eli taiteilija on oltava vähintään 21 vaivakuukaudessa läsnä, että hän saa sen apurahan. Ja tämä apuraha on tarkoitettu elinkustannusten matkakustannusten ja muiden residenssijakson kulujen kattamiseen. Siihen Saaren residenssi, koska se on aika kaukaa Mynämäeltä, tai ei nyt niin kaukaa, mutta ei ihan kävelymatkan edes. Siellä on yksityisellä taiteilijoilla kerran viikossa sitten ostosreisu Mynämäen, missä voi hoitaa ne ruoka ja alkoholiostoksen, jos semmoista harrastaa. Ja internetistä löytyy residenssin hakuopas sivulta konensäätiö.fi kautta fi kautta kaltano kautta hakeminen. Ja mä oon tähän nyt ottanut mukaan muutamia minusta olennaisia asioita. Eli Saaren Kaltanon residenssi hakuaika on joka vuosi 1. elokuusta 31. elokuuhun kello 8, ja haku tapahtuu netin kautta. Kuka voi hakea? Residenssi on tarkoitettu suomalaisille ja ulkomaalaisille taiteilijoille, eli ammattitaiteilijoille, myöskin kääntäjille ja kritikoille. Voivat hakea 2 kuukauden yksilöresidenssijakso, ja siihen on liitettävä työsuunnitelma, minkä toteuttaminen on suunniteltu sitten taiteilijatutkijaresidenssin aikana. Erilaiset taiteilijaryhmät, kuten yhteisö- ja ympäristötaiteilijat tai vapaat teatteriryhmät, voivat hakea käytännössä tiloja 2-4 viikon ajaksi ennalta esitetyn työsuunnitelman toteuttamiseen. Eli nämä lyhyet ryhmäresidenssit tapahtuu sitten toukokuun alusta elokuun loppuun. Konensäätiön apurahalla työskenteleville tutkijoille ja tietokirjailijoille on myös mahdollisuus residenssipaikan, mutta he ei tarvitse tekeä sen residenssihakua, vaan voivat olla suoraan yhteydessä toiminnanjohtaja Hanna Nuolliseen. Millä ajalla residenssipaikka voi hakea? Residenssipaikka haetaan hakua seuraavalle vuodelle. Eli yksilöresidenssin työskentelyjaksot ovat 1. jakso tammi-helmikuu, 2. jakso maalis-huhtikuu, 3. jakso syys-lokakuu ja 4. jakso marras-joulukuu. Ja kuten sanoin aikaisemmin, touko-elokuun saakka ovat ryhmäresidenssit. Pahasta aikaa on maalis-huhtikuun. Silloin kaikki muut olivat juuri saapunut, se aivan mahtavaa. Haku ja päätökset residenssipaikoista. Vain hakuaikana saapuneet hakemukset otetaan käsiteltäväksi. Ja se lomake löytyy internetistä osoitteilla www.konensaatio.fi kautta fi kautta kaltona kautta hakeminen kautta tekeminen ja verkkopalveluun.
Päätökset myönnettävistä residenssipaikoista tekee kunnansäätiön hallitus lokakuussa. Ja lista residenssipaikan saajista julkaistetaan kunnansäätiön verkkosivuilla pian sen kokouksen jälkeen. Mutta myös saajille lähetetään myöntökirjapostitse. Ja heidän nimet julkaistetaan säätiön vuosikertomuksessa. Hakemuksen käsittely säätiössä tapahtui näin, että se perustui vertaisarviointiin. Ja vertaisarvioijat ovat tieteen ja taidealan asiantuntijoita, joilla on tarvittava kokemus arvioitavana olevien hakemusten arviointiin. Hakijan on tärkeää valita oikea ala, jotta hakemus päätyy juuri oman alan asiantuntijoiden arvioitavaksi. Tavallisesti hakemuksen tieteellistä ja taiteellista ansiokkuutta ja kiinnostavuutta arvioi vain yksi asiantuntija. Kunnansäätiön näkemyksen mukaan näin tuettavaksi valikoitu taiteellisesti ja tieteellisesti kiinnostavampia hankkeita kuin usean arvioijan usein kompromisseja edellyttävän työn tuloksena. Asiantuntija-arvioijat vaihtuvat yleensä vuosittain, jotta näkökulman moninaisuus säätiön päätöksissä toteutuu. Hakemuksen taiteellisia ansioita arvioidaan vertaisarviointina, joka perustuu hakijan työsuunnitelman, CV ja portfolion sekä hakemuksen liitettäviin lausuntoihin. Ja mä alleviivoin ihan itse tämän lause, että yhtenä valintaperusteena on, että taiteilijan työ on taidetta uudistavaa ja ajankohtaista. Tavoite on, että osa taiteilijoista edustaa uusia ja marginaalisia taiden aloja. Sen takia, koska erityisesti vammaisia taiteilijoita voivat täällä arviointipisteillä tuoda jotain ihan uutta ja poikkeavaa ja arvokasta, miten haluan, tai minä, mutta säätiö haluaa tukea. Ja kullekin yksilöresidenssijaksolle pyritään valitsemaan suomalaisia ja ulkomaalaisia taiteilijoita. Pyritään saada eri taiteen alojen edustajia yhteen ja myöskin niin, että kokeneempia ja uusia aloitteilijoita, jossain sanoo näin, saada yhteen, että he kohtaavat residenssissä. Ja taiteellisten ansioiden lisäksi arvioidaan myöskin hakijan mahdollista panosta residenssijaksoon. Eli meillä on se kaivoajatus, mitä on tai mitä perustuu siihen, että taiteilijoiden välillä tapahtuu vuorovaikutus, syntyy ehkä uusia ideoita ja jopa lähtevät uudet projektit käyntiin. Meillä on tällä hetkellä entiset residenssitaiteilijat toteuttamassa yhdessä Lintutorni-teoksen ja ne on parhaimmillaan matkalla Mynämäeltä Turkuun performatiivisena happeninginä ja heidän työryhmän saanut alkunsa yhteisestä residenssistä. Sitten niihin valintoihin vaikuttaa myöskin ne puitet, mitä meillä on, eli kullekin yksilöresidenssijaksolle voidaan valita vain yksi kuvataiteilija, työtila tai tanssistudio käyttävä taiteilija. Ja sitten on yksi puupaja, missä voi puutyöt tehdä. Ja mitä meillä vielä on, metalliverstas, mutta ne taiteilijat myöskin valitaan sen mukaan, että jokaisella on oma työtila käytössä. Ja arviointiin vaikuttaa myös, millaiset kokonaisuuden hakemukset kulloinkin muodostavat. Hakemuksia arvioidaan suhteessa toisiinsa. Ja nyt mä aion näitä. Toivottavasti edes ääni ei mene nyt kauhean pahaksi. Eli mä olen nyt vielä teille tallentanut muutamia kuvia tässä ensimmäisessä kuvassa näkymien päärakennus, missä ovat toimistot ja vierashuoneet. Ja se on rakennettu
1700-luvun loppupuolella, mutta ne kellarit on vanhempi. Se on yksikierroksinen puutalo. Edessä on pieni veranda, mihin rapuset menevät rakennuksiin. Ja yläkerroksessa, mitä on, onko se haljaa katto? Siellä ovat sitten neljä vierashuoneet tarkoitettu lyhyellä visiittillä. Ja tässä on nähtävissä sen päärakennuksen sisäiset tilat. Eli mulla on ylhäällä kahdet kuvat, mitkä näytä suuren salin. Suuressa salissa on, en tiedä montako, aika monta neliömetriä. Siellä ovat ikkunat mereen päin. Ne seinät on valkoiseksi maalattu alkuperäin, ei rakennuksen, vaan gustavilaistyylin mukaan. Ja sillä on sinisiä, miten ikinä ne onkaan Suomessa. Suomeksi en osaa sanoa. Mutta kartanon ympäri on puistoalue. Ja puistossa sijaitsevat saunarakennus, pesutupa, aitoja, navettaa ja muuta ulkorakennuksia 1800-luvun alusta. Ja toisessa kuvassa, mitä tässä on vasemmalla alhaalla, on kuva Fyrmarkista. Fyrmarki on paikka, missä yksityiset taiteilijat kerran viikossa kokoontuvat Brunssille. Ja Brunssin yhteydessä keskustelun residenssin kokemuksista ja omasta töistä. Ja sen yhteydessä järjestetään työnäytet, että taiteilijat näyttävät toisilleen, millä ne työskentelevät. Ja siellä se on myös vierailu, mitä sun näkökulma on siitä tiloista. Mä oon ollut tosiaan Saaren kartanossa tämmöisessä aktivistikaivossa yhden viikonlopun ja yhden yön. Ja tietysti tosiasia on se, että päärakennus on esteellinen, mutta Pia esitteli mulle ansiokkaasti niitä työskentelytiloja navetassa sekä sitten majoitustiloja siinä puistoalueella, joissa on nyt täältä poissa oleva kunnilla Sjövall ollut muutaman viikon ajan ja pärjännyt ihan hyvin. Eli musta on kiehtovaa se, että kyse on hyvin vanhasta residenssirakennuksessa, kuitenkin sen asenteellinen saavutettavuus on otettu huomioon niin, että on päätetty lähteä hakemaan tällaiseenkin paikkaan vähemmistö- ja marginaalitaiteilijoita. Mä itse, kun mä liikun kepeillä, niin mulla ei ollut haasteita tiloissa liikkumiseen. Ja mä tälleen nyt viikonlopun perusteella uskallan sanoa, että myös työskentelytilat oli hyvin saavutettavat. Siellä oli esteetön kylpyhuone ja tosiaan ei ollut kynnyksiä eikä muita häiriöitä. Joo, mä oon nyt ottanut itse asiassa vielä pari kuvia niistä tiloista mukaan, että voi näyttää niitä. Eli mulla on täällä yksi kuva yhteistä vierastyöhuoneista, mitä on myöskin päärakennuksessa, mitä on hyvin tyylikästi laitettu sen gustavilaisen tyylin mukaan, mutta uusilla tulkinnalla. Siellä on kirjoituspöydä ja sohvaryhmä, ja siellä tutkijat ennen kaikkea voivat työskentellä. Ja sitten toisissa kahdessa kuvassa näkyy uusi tai iso kuvataiteilijan studio, mikä on kooltaan 74 metriä ja lähes 3 metriä korkea. Ja ovimitat ovat 125-205 senttiä. Ja sen me olemme varmasti itse asiassa katsonut yhdessä. Eli se on saavutettava. Ja tämä iso studio sijaitsee navetarakennuksessa, missä on myöskin toinen pienempi kuvataiteen studio kooltaan 16,54, sama kokeus, mihin on myöskin saavutettava pääsy. Ja rakennuksen toisella puolella sijaitsee
tanssisali. Tässä on kaksi kuvaa tanssisalista, missä on juuri jonkunlainen harjoitus tai esitys meneillään. Ja tanssistudion alan asiantuntijoiden opastuksella suunniteltu. Sillä on kahdella seinällä isot peilit, mitkä voi kuitenkin verhoin peitä. Ja sen tanssilaatian koko on 11x11 metriä ja salin korkeus 280 senttiä. Ja täällä ovat nyt kuvat tulossa tyhjästä tanssisalista, missä näkyy rampi, mitä on rakennettu sen tanssilaatian saavutettavaksi. Ja tämä rampi rakennettiin, kun kunnilla tuli meille. Otetaan sen tähän väliin. Eli kunnilla oli meillä tanssitaiteilijana residenssissa ja mä annan Saarilla sulle. Eli kun Nina Sjövall, joka ei nyt siis tänään päässyt tosi mielellään tullut, niin lähetti terveisiä. Ja voin tästä jotain poimia nyt liittyen tähän Saaren residenssiin. Nina Sjövall siis käyttää itse sähköpyörätuolia, mutta kouluttautunut tanssin opettajaksi, tanssii itse aktiivisesti, Dance-Stability, Chaos-Company, jos on tuttuja. Niin, hän oli siis kahdessakin residenssissä, toinen oli Oulussa ja toinen oli juurikin tämä Saaren kartano. Hän totesi Saaren kartanosta, että ihan sattumoisin yleensäkään selvisi, että siellä yleensäkään voi mennä esteettömästi tanssimaan ja asumaankin, että sitä tietoa ei ole saatavilla Suomessa eikä ollut siinä vaiheessa Saaren kartanonkaan sivuille laittanut, mutta että siellä on korjattu tilanne. Se on kiva. Ja hänestä oli hankalaa se, että vain se yksi taiteilijan asunto oli tehty esteettömäksi. Eli sitten juurikin tämä kanssakäyminen toisten taiteilijoiden kanssa niin ei ole helppoa, jos ei pysty vierailemaan toinen toistensa luona. Mutta että se kuitenkin siellä oli hyvin siinä, missä hän asui, hyvin toimiva keittiö. Ja kyllä sen keittiöpöydän ääressä sitten taiteellista keskustelua käytiin. Mutta juurikin tuo päärakennus esimerkiksi on toistaiseksi ihan mahdoton. Mahdoton sitten, jos ei pääse niitä portaita ylös. Ja sitten vielä, mitä hän toteaa, että vammaisena taiteilijana, niin juurikin ne kulut nousee helposti suuriksi. Eli Saaren kartano on tosiaan niin kuin Pietin kertoi siellä luonnon kauniissa ympäristössä kaukana niin kuin vaikkapa rautatiestä. Eli kun julkisella liikenteellä ei pääse paikalle esteettömästi, niin silloin täytyy olla joko se esteetön taksi tai oma auto ja helposti alkaa kulut ja siitä josta ylöspäin ja sitten ne avustajatunnit, kun on ympäristössä, joka ei ole se itseään varten modifioitu kotiympäristö, niin tarvitsee vielä enemmän apua kuin tavallisesti, jolloin ne henkilökohtaisen avustajan tarve on suuri. Ja siitä sitten myöskin kuluja tulee, että miten ne saa peitettyä. Ja sitten hän painottaa juurikin sitä, että olisi ihanaa, että nämä residenssitoimijat tiedottaisivat verkkosivuillaan siitä, että miten heidän tilat toimii ja minkälaiset käytännöt heillä on. Ja aika tarkkaankin olisi hienoa saada sitten juurikin esteettömyydestäkin tietoa. Täällä kyllä olisi ollut muutakin annettavaa myös kivoja kuvia PowerPointin kautta, mutta meidän pitää vaan kokoontua vielä toistekin, että saadaan hänet itsensä niistä kertomaan. Jatkakaa te. Joo, siitä on kyllä kaikenlaista ongelmia vielä meidän residenssissa, että mä olin ihan yllättynyt, että meitä on edes mainittu esimerkkinä. Mutta tässä tulee nyt vielä pari kuvia siitä saavutettavasta asunnosta. Se sijaitsee keittiö siivellä ja kuten te näette, se on matala tai kerron miten
on tässä kuvassa, että on matala yksikerroksinen puutalo, vanha puutalo, missä on pieni verantatyyppinen esirakennus. Ja sillä vasemmalle puolella mulle ei ollut kuvia, vaan mukana, missä on se vampin näkyvyys. Mä en ole löytänyt. Mulle varmasti niitä on, mutta mulla oli aika kiire, että mä oon tehnyt sen viime yönä sen esityksen. Niin vasemmalta puolelta pääsee talon hampin kautta ja sitten toisessa kuvassa on sen saavutettavan asunnon olohuone, mitä on kooltaan 75 neliömetriä. Ja asunnossa on tämän olohuoneen lisäksi työhuone, makuuhuone, keittiö ja suihkuvessa. Ja tässä on kuva keittiöstä. Se on aika väljä ja sille, kuten me just kuulimme, Ken mielestäkin väljä hyvin. Tässä kuvassa on kaksi ovet auki ja siitä kamera vastapäätä tulvi valo siihen perimmäisen huoneen. Ja se huone, mitä ei näky kuvassa oikein, on PC ja suihku, mitä on saavutettava. Lisätietoja majoituksesta löytyy myöskin säätiön sivulta kondensaatio.fi ja kautta majoitus- ja työskentelytilat. Ja tästä tullaan siihen tulevaisuusvisioihin. Tässä on kuva, miten näkee Kaltanon sivulta ja siellä on vielä yksi verran lasitettu ja alhaalla sijaitsee puisto ja puutaamavaja. Ja tämä on minun henkilökohtainen visio, että tuohon puuvajan rakennetaan hissi, minkä kautta saataisiin mahdollisesti myöskin sen päätalo saavutettavaksi. Nopeasti haluan vielä sanoa, että navetassa, missä on tanssisali ja isot studiot, siellä on yhteinen keittiö. Ja se keittiö on ajateltu taiteilijoiden kohtamispaikka ja se on saavutettavaa. Että ei se korvaa, että pääsisi toisten asuntoihin, mutta ehkä se on kuitenkin askel oikeaan suuntaan. Ja minä henkilökohtaisesti pidän tämä saavutettavuus tosi tärkeänä. Ja mä varmasti Jani-Julia sun kanssa samaa mieltä, mutta sä voit sanoa miksi. Mä ajattelin, että mä istun tässä kuuntelemassa näitä käytännön esteettömyysasioita. Mä haluan pidä ihan pienen tämmösen aktivistikannanoton, koska on hienoa, että tähän esteettömyyteen panostetaan, mutta ettei unohdu se, että se mahdollisuus osallistua residenssitoimintaan, mun mielestä se on ihmisoikeuskysymys. Jokaisen residenssi pitäisi olla nykypäivänä niin valveutunut, että pyrkii ratkomaan niitä ongelmia. Mutta siinä ei ole kyse siitä, että pitää järjestää mahdollisuus myös vammaisille taiteilijoille tulla residenssiin, vaan musta on kiinnostavampaa, että herättäisi miettimään, mitä erilaisten yleisöjen, mitä toisenlaisten taiteilijoiden kohtaaminen voi antaa taiteelle, mitä se antaa saavutettavuudelle ja mitä se toivottavasti antaa koko maailmalle. Mä tarkoitan sitä, että vammaisuus on ilmiönä inspiroiva, se sopii hyvin luovaan ympäristöön ja taiteilijat on hyvin valveutuneita. Se, että menee residenssiin, missä kohtaa ihmisen, jolla on toisenlainen tapa toimia, se voi muuttaa sen oman työskentelyn suuntaa. Se, että taiteilijat herää saavutettavuuteen, niin se tulee muuttamaan museon näyttelykäytäntöjä. Mä kerron esimerkkiä Saaresta, mutta mulla oli vihdoin tilaisuus tavata näitä nuoria taideopiskelijoita. Mä olin pari kertaa normikriittisen työpajavieraan Kuvataideakatemiassa. Ja tämän, vaikka käsiteltiin kaikkia normeja, niin pelkästään tämän pienen työpajan seuraus oli se, että nämä nuoret opiskelijat tajusivat, että oho, galleria Fafanen rutikadulla on esteellinen. Mitä nämä nuoret innokkaat teki, kun ne tajusivat, että he eivät halua rajata yleisöä jo ovella? Ne järjesti kulun kaikille sisäpihan kautta.
jolloin he joutuivat myös kohtaamaan taloyhtiön vastustusta ja kaikkea muuta, mutta he päättivät niin tämän työpajan jälkeen, että he laittavat omat teoksensa jatkossa esille niin, että kaikilla ihmisillä on mahdollisuus päästä niitä katsomaan. Hauskinta oli se, että yksi nuori ihminen innostui tekemään koko teoksen niin, että hän rakensi galleriaan kaksi ehkä mun vyötäisille ylettyvää kynnystä, jossa sai kyllä mennä yli, jos pääsi, mutta että hän niin mielenosoituksellisesti hieman pokkasi sitä tilaa. Hän järjesti myös sitten runoista, oli tulkkaus suomalaiselle viittomakielelle. Mä tarkoitan sitä, että kun jos taide syntyy suhteessa kokijaan, niin meidän taiteilijoidenkin pitäisi herätä siihen, että me ei voida valita meidän, tai on tosi epäreilua valita yleisö toimintavälttöiden perusteella. Ja siksi mä oon hirveän siitä, että Saaressa ollaan päätetty lähteä ratkomaan näitä asioita. Ja mä toivon, että kaikissa muissa residensseissä löytyisi se sama into, että me halutaan tänne se vammainen taiteilija, joka ehkä ehdottaa tänne muutoksia. Me voidaan ottaa taiteilijoita ja arkkitehtejä mukaan miettimään, miten ne muutokset voitaisiin tehdä residenssiympäristössä niin, että se luiska tai se kylppäri voi olla taidetta jo sinänsä. Miten se, niin kun, että esteettömyys ei ole pelkästään metalliritillä luiskia ja valkoisia kylppäreitä. Se voi olla paljon muuta, varsinkin jos sen tekee taiteilijat ja vammaiset taiteilijat ja kaikenlaiset taiteilijat yhdessä. Tämä oli mun ainoa tämmöinen. Eli ei pelkästään säälistä, tai ei voi, musta ei saa ajatella, että me tarjotaan teille jotakin. Mä toivoisin, että residenssit haluaisivat laajentaa heille tulevaa taiteilijakuntaa. Ja siinä mielessä sanoisin vaan, niin enemmän kun te olette hakijoita, niin enemmän minä saan mun omat visiot läpi, koska välillä ei vammaisena ihmisenä ole vähän yksin. Siksi minä haluaisin sinut mukaan. Mutta tulkaa runsaasti ja ottakaa minun yhteyttä, jos teillä on meidän residenssin koskettavia kysymyksiä. Kiitoksia. Koska tehnyt heti mieli kysyä vielä näitä naisilta, niin kun ne häviää tästä, ei kukaan toivottavasti vielä häviä, mutta tuolla olisi kysymystä, niin... Joo, mä oon Erja. Ja mua kiinnostaa se, että onko teillä kokemusta vielä, että onko näkövammaisia taiteilijoita ollut Saaren kartanossa? Ei meillä ollut itse asiassa valitettavasti kukaan muu. Ainakin minun tietokseni vammainen taiteilija residenssissä Kunkunina ja Jenni Julia oli meidän kutsuvieras seminaarin yhteydessä. Että sen takia mä pidän sen hyvin tärkeänä, että hakemukset tulisivat ja siksi mulla oli ihan tosi suuri ilo, että Sari kutsui mut mukaan, vaikka mä en ehkä näkää meitä niin esimerkkeinäkin. Kiitos. Tuosta tekee mieli todeta, että olen käynyt kerran tuolla Saaren kartanossa ja Anna Nurminen Selkonen säätiöstä, joka johtaa tätä residenssiä, niin siinä isommassa porukassa keskustelussa pöydän ympärillä, niin hänkin nimenomaan totesi, että olisipa mukava, että tulisi myös näkövammaisilta hakemuksia, koska juuri sitä kautta sitten joudutaan miettimään sitä, että hetkinen. Ja näin ollen, niin kun sielläkin on asennekoodilla, ja niin kuin ollaan kuultu tässä, niin ei useinkaan ole siitä asenteesta kiinni, että vaan siitä, että herää asialle ja sitten, että siitä aktiivisuutta löytyy puoli ja toisin. Niin. Joo, alkoi kiinnostamaan. Alkoi kiinnostamaan, sanoi ihan hyvä. Loistava sanoi minä. Kiitoksia. Mehän voidaan sellaista yleisempää keskustelua vielä tässä viritellä ennen kuin sitten meillä on mahdollisuus ja toivottavasti innostuttu lähtemään vielä tuonne. On helppo mennä kyllä sinne neljänteen kerrokseen isolla hissillä katsomaan täyttä taiteilijastudiota, mutta nyt kun me ollaan tässä yhdessä kuultu näistä vähän näistä mahdollisuuksista, sitä kuvaa meidän silmien eteen vuotu, niin mitä on nyt sitten sellaisia epäilyjä, epäröintejä, mitä
mitä jää vielä mielen pohjalle. Minua ainakin nyt sitten itsellä jäi mietityttämään ne kuulut. Taiteilijat ei varmaan yleensäkään ole niitä, joilla on kauhean äveriästä se tulopuoli. Ja sitten jos on vähän ekstra kuluja tiedossa, niin pystyykö teistä kukaan, jotka nyt olette residenssejä tarjoavista taloista täällä, niin avaa jotenkin sitä miettiä sitä tässä porukalla, että todettiin Pia kertoi ihan raasummiakin, että millä niin kuin sitä, niitä elinkustannuksia peitetään saaren residenssin taiteilijoille. Mutta että voisiko kuvitella jotain sellaista, niin kuin, missä pystyttäisiin tämmöisiä, mikä ei liity suoraan siihen taiteen tekemiseen, mutta siihen mahdollisuuteen toimia taiteilijana siinä ympäristössä. Nostakaapas hanskaa ylös tai sitten mä kysyn suoraan joltakin. Ota sä Riikka, sano jotain. Eli Riikka Suomi, niin Suomi Sande, no, nehän vaihteli tosi paljon ne residenssien kulut taiteilijalle, on residenssejä, jotka toimii vuokraperiaatteella, pyytää pienen käyttökorvauksen 200 € per kuukausi tai 400 €. Sitten on sellaisia, jotka pyytää melkein täyden vuokrahinnan, joka vastaa melkein 700 €. Ja sitten on sellaisia residenssejä kuin Saaren kartano, joissa taiteilijalle tosiaan on mahdollisuus saada se elinkustannusstipendi, työskentelystipendi 2000 €. Eli se variaatio on hirveän iso. Näistä avustajakuluista mä en osaa sanoa sen tarkemmin, että mistä niitä voisi lähteä hakemaan. Että residenssiavustukset sinänsä ei suoraan niitä varmastikaan kata. Niin sitä ei ole ehkä jouduttu sillain miettimään, mutta tai ei ehkä olla kysytty ja vaadittu niin paljon. En tiedä esimerkiksi kun illan kohdalta vahinko, että tulet täällä, jos nyt seuraat netistä, mutta esimerkiksi jos ajattelee OKM, opetus- ja kulttuuriministeriön matka-avustuksia ulkomaille taiteilijoille tai taiteen asiantuntijoille, niin tiedän, että sieltä on haettu ja saatukin, jos on vammainen hakija, niin myös avustajan kuluja katettua. Eli se olisi kuitenkin se semmoinen, mikä monessa muussa yhteiskunnan toiminnassa ja että on pyritty ratkaisemaan sitä niin, että se ei kaadu sitten se välttämätön kustannus sen avustajan tarvitsijan kontolle. Mutta sitten toisaalta esimerkiksi kunnat, jotka henkilökohtaisia avustajia myöntää ja korvaa niitä palkkoja, niin kyllä sieltä voisi työskentelemiseen saada, mutta siinä on ehkä semmoinen kuvio, missä monikin voisi laittaa kortensa kekoon jollain tavalla ja pyrkiä sitä varmaan tapaukseltakin ratkomaan. Tuo teille mitään ideoita ja ajatuksia. Miten jää muuten siellä Pro-Artibuksen? Onko ne niin kuin sellaisia, saako sieltä niin kuin peittoon jotain elinkustannuksia vai? Joo, kyllä meidän molempiin residensseihin kuuluu myös nämä elinkustannuksia kattavat stipendit. Ja mä ajattelin tätä ehkä vähän väärältä kantilta, mutta mä itse työskentelin usein, kun olen myös näyttelyteknikko, niin työskentelen usein myös residenssitaiteilijan assistenttina. Ja jotenkin mä niin kuin ajattelen sitä niin, että
jos residensseillä olisi tarjolla myös enemmän assistentteja, niin sitten ehkä jotenkin myös nämä asiat helpottuisivat. Että meillä on se tarjolla ja tietysti niin kuin avustaja avustaa sitten kaikessa myös. Että jos, näin mä niin kuin jotenkin ajattelen sitä näin tämmöisenä niin kuin maalaisjärjen kantilta tätä asiaa. Joo, ja itse asiassa siellä mainitsin sen brittikeskuksen The Art House -taidetalo, niin kyllä siellä on panostettu siihen, että siellä on niitä taiteilijoita töissä, jotka postaa sitten resissä olevia taiteilijoita myös, mutta kyllä se sitten, ei se kokonaan voi korvata sitä taiteilijoita, mutta se voisi olla tosi makea. Mun mielestä säkin olet Jenni Julia siitä puhunut, että semmoisilla taiteilijoiden yhteistyökuvioilla voisi olla positiivista vaikutusta. Nimenomaan, joo. No mä oon puhunut vähän, siinä on hirveän paljon kyse siitä, että miten paljon sitä henkilökohtaista apua tarvitsee. Et totta kai, jos ollaan pienellä paikkakunnalla Suomessa, niin toivotaan, että siellä löytyy sitten ihminen, joka voidaan palkata henkilökohtaiseen apuun illaksi, aamuksi, tämmöisiin henkilökohtaisiin toimiin. Mutta mä jopa mietin jossain vaiheessa sitä, että kun kaikilla taiteilijalla on vähän tiukkaa, niin olisiko mahdollista, sanotaan, että mun kaltainen taiteilija, joka tarvitsee apua lähinnä nostamiseen, jos sitä assistenttia ei ole, niin voisihan ne kunta maksaa ne tunnit, kun joku mulle raahaa sitä ontelukonetta tai jotain muita telineitä, niin vaikka sitten toiselle residenssissä olevalle taiteilijalle, jolle se voisi olla semmoista niinku mukavaa yhdessä tekemistä muutama tunti, mutta se pitää olla tietysti perustuu vapaaehtoisuuteen ja siihen, että se ei toisen flowta häiritse, niin residenssit voisi miettiä semmoisia keinoja, millä niinku toinen toisiamme auttaa, niin sitten tosiaan kuitenkin kunnallahan on velvollisuus maksaa, jos kyse on työskentelystä, niin siinä tarvittava henkilökohtainen apu ainakin toistaiseksi. Nyt on paha tilanne. Kiitos. Tuolla oli pyydetty puheenvuoro tuossa edessä. Saanko minä vastata sinulta vielä hetken? Siitä asumisen sanoisin vielä meidän residenssin kohdalla, että se saavutettava asunto on, tai sen pohjapiirros on sellainen, että sillä kun on oma avustaja mukana residenssissä, että siihen majoittuvat molemmat sen taiteilijan huoneistoon, siihen asuntoon. Mut tuli tässä niinku ihan vaan heittona mieleen, että siis just tällaista yhteistyötä vammattomien ja vammaisten taiteilijoiden kanssa, niin jotain Kuvataideakatemian ja niin kuin vammaisen taiteilijan kanssa sille, että siitä tulisi periaatteessa yhteistyötä eli auttamista myös, että jos on jotain esteitä, joita pitää voittaa, niin tarjotaan niin kuin projekteja yhdessä tekemiseen niin kuin opiskelijoille. Entä muut? Musta ainakin tuntuu, että juurikin meillä vammaisilla, jotka helposti ollaan jo siellä koulutusvaiheessa ehkä rajauduttu ulos siitä, että me oltaisiin hakeuduttu taideammatteihin, koska niihin muutenkaan kukaan esimerkiksi vanhemmista varmaan kannustaa lapsia kovin herkästi, että yhdy taiteilijaksi, että siinä sä pärjäät elämässä. Ei ehkä, ja sitten jos on vammainen ihminen, niin sitten halutaan varmistella kauheasti kaikkea, ja se nyt olisi aivan pelottavaa, jos se vielä ryhtyisi taiteilijaksi. Eli ei ole niin kuin verkostoiduttu ja saatu sellaista ammatti-identiteettiä välttämättä ihan niin kuin niitä reittejä, mitä suurin osa ammattitaiteilijoista saa. Joten juurikin sellaiset keinot, missä saatetaan yhteen sitten myöskin niitä niin kuin, taiteentekijöitä, jotka oikeasti siinä tekemisessään saattaa olla tosi kiinnostavia, mutta sitten eivät ehkä edes näe itsellään olevan niitä mahdollisuuksia, että voisi lähteä jokin tällaisiin projektiksiin, että jos loisi sellaisia hankkeita. Ja mä en tiedä, että kenen aloitteesta, mitä te sanotte, niin
pitäisi syntyä sitten. Onko palloa vammaisilla itsellään, onko palloa altaanikoulutuksella, onko palloa noilla resenssitoimijoilla, onko se niillä säätiöillä, jotka ottaa taiteen tekemistä, onko se kaikilla yhdessä? Mulle taas. Työnnettiin. Mun mielestä totta kai siis pallo on kaikilla, mutta me ollaan aikaisemmin, mä palaan edellisissä näissä residenssikeskusteluissa puhuttu ihan siitä residenssiin pääsyn kriteereistä, että kun se edellyttää sitä ammattimaisuutta, se edellyttää tietyt taustakoulutuksen, niin kyllähän tässä on, kun tätä on pidempään mietitty, niin nousi ajatus siitä, että voisiko residenssit ajatella kokeilevansa jotain lyhyempiä jaksoja, joku pari viikkoa tai kuukausi, jossa pienempäänkin residenssi valittaisi sitten niin sanotusti joo tämän virallisen polun käynyt taiteilija yhdessä semmoisen taiteen, niin sanotaan nyt, mä en sano vammainen, mutta tietyllä tavalla itse taiteilija, ihminen, joka on syrjäytynyt jo lapsena sen vapaan sivistystyön parista, kun se lähin kuvataidekoulu ei ollut esteetön, jonka seurauksena ei sitten päässyt isompanakaan opiskelemaan, ettei voinut harrastaa samalla tavalla kuin muut, mutta olisi muulla tavalla kiinnostava. Niin se tarjottaisi se mahdollisuus niin kuin molemminpuolisesti vapaaehtoisesti, eli ei niin, että ketään ammattitaiteilijaa pakotetaan nyt niin kuin avustajaksi, mutta semmoinen yhteinen residenssi, kun sä haet siihen, sä tiedät, että sä saat siellä työparin, joka tarvitsee vähän enemmän tukea siihen omaan toimintaansa. Ja totta kai se pitää rahoittaa niin, että pitää olla sitten tarvittaessa vielä henkilöitä apua ja pitää olla kyyteä ja kaikkea muuta, mutta että se on vaan siitä, miten se residenssiohjelma kirjoitetaan, millä perusteella haetaan. Meitä ei ole hirveän paljon, eli ei tarvitse lähteä siitä, ei tarvitse niin kuin jokaisen residenssin nyt pistää sitä ohjelmaa, ei meillä riitä hakijoita, mutta se, että sanotaan nyt, että 5-10 kivaa ohjelmaa, jossa olisi mahdollisuus, musta voisi olla kiinnostavaa vammaisena itse työskennellä vaikka sen näkövammaisen taiteilijan kanssa tai muuten tai ikääntyvien taiteilijoiden kanssa, jolle se esteettömyys on myös tärkeää. Muista toi, me olemme kaikki vastuussa, on niin epämääräinen, että lopuksi ei ole ketään vastuussa. Et mä en ole siitä mieltä. Mä ehdottaisin, Sari, että te yrittäisitte järjestää meidän kanssamme semmoisen pyörän pöydän ympäri keskustelutilaisuus, mihin kutsutte vaikka Altibuksen residenssiedustaja, meidän residenssiedustajat ja teidän taiteilijat, jotka olisivat potentiaalisesti kiinnostuneita ja sitten mietitään yhdessä, miten eteenpäin. Mä luulen, että Jani-Julia voi olla hyvä edustaja, kenet kannattaisi ehkä kutsua mukaan. No, miltä tämä kuulostaa? Mun mielestä aika niin kuin on kiva, että puheenvuoron piti Pia Pass, joka on siis sieltä Saaren kartanosta ja haluaa miettiä tätä yhdessä, että kyllä tähän jotenkin on pakko tarttua. Tätä tilaisuutta ei voi päästä ihan ohikaan. Siellä on käytön vain puhuttu. Niin, Riitta Pakkonen, kulttuuri- ja taidepalveluista. Niin, mun mielestä se oli myöskin hieno idea, kun puhutaan näistä kouluista ja kouluyhteistyöstä ja taidekoulut ja näin poispäin. Ja sitten esimerkiksi ProArtibuksen lähellä on kaikenlaisia kouluja. Ja tietysti niin kuin sellaisia yhteisöprojektiksia voi miettiä ja näin. Tietysti täällä Helsingissäkin on monta koulua ja myöskin siellä päin Saaren kartan lähellä on myöskin kouluja, joita voi hyödyntää. Et sekin voi olla niinku yksi tapa, että katsoa, että minkälaisia sellaisia verkostoja on siinä sen residenssin ympärillä, jotka voi olla sellaisia toimivia paikkakunnallisesti. Meillä on siis ProArtibuksen residenssissä, niin on tosiaan nyt jo pitkä perinne sen kanssa, että me tehdään yhteistyötä kaikenlaisten eri instanssien kanssa siinä lähialueella. Että on ihan niin kuin metsäfirmoista ja kouluista ja Yle on ollut myös mukana meidän toiminnassa ja siis niin kuin Länsi-Uudenmaan toimitus
ja Västra Nyland-lehden toimitus, ja että meillä on ollut paljon tämmöisiä jo yhteistyöajatuksia, ja niin kuin, että tämä järjestelmä on täysin avoin kaikenlaisille tämmöisille asioille ja projekteille, että siitä mielenkiintoa ilman muuta kyllä riittää. Mä haluan tuoda terveiset vielä kuvataiteilija Maarit Hedmanilta, joka ei päässyt tähän tilaisuuteen. Mä tiedän, että hän on myös kyllä kiinnostunut residenssitoiminnasta. Että ei meitä niin kuin näkövammaisia taiteilijoitakaan varmasti montaa ole. Mm. Että ei olla Sankoon joukko ryntäämässä, mutta muutama todella kiinnostunut. Kiitos. Jees, terveisiä vaan tosiaan tuolta Mänttästä Sellakkiusresidenssiltä. Meidän tilannehan on se, että me on toimittu 5 kuukautta, eli me ollaan täällä kentällä ihan tuore tapaus. Ja tilanne on se, että tällä hetkellä just harkitaan sitä, että meillä on 2 rakennusta, toinen jossa on työtilat, työhuoneita, ja toinen jossa on asuintilat. Ja työhuonerakennus on käytännössä katsoen esteetön ykköskerroksen osastolta, koska siinä on aikaisemmin toiminut ravintola. Ja tämän takia me kovasti harkitaan ja mietitään ja haluttaisiin tämä asuintalo myöskin mahdollisesti 1-2 sisällä remontoida. Ja toivon kovasti yhteydenottoja tai ajatusten heittelyä, ideoita just tähän, lähinnä niin kuin näitä käytännön asioita. Eli tutustuin jo tällaiseen vihkoseen, missä oli kovasti näitä, että esimerkiksi kun muutat WC:n esteettömäksi ja siellä on kovasti senttimääriä ja muuta, ja ensimmäinen ajatus saattoi olla semmoinen hiukan kauhistus, että apua, pitääkö tässä, että eihän jos ei me saadakaan vaikka 17,5 senttiä johonkin seinään, niin ollaanko me sitten ei-esteettömiä, että enemmänkin tämmöistä niin kuin käytännön vinkkiä, ja just täällä on Kynä Sauhuten kirjoittanut paljon hyviä ajatuksia, ideoita on tullut, ja mietin just tämmöistä, että olisi mahtava saada vaikka 2 ihmistä eri tavalla esteettömiä olevia, jotka tulisi katsoa vaikka meidän tiloja ja sanoisi, että tämä toimisi ihan hyvin, jos tässä olisi vaikka semmoinen ja tämmöinen asia, kuin että meidän täytyisi miettiä viivottimen kanssa, että ei me voida olla esteettömiä, kun ei me saada vaikka johonkin seinään tiettyä määrää. Että kiitän kovasti kyllä tästä tilaisuudesta. Tämä on ollut meille paljon ajatuksia herättävä, ja toivotaan, että Sellakkiusresidenssikin tulevaisuudessa päätyy tänne esteettömäksi saavutettavaksi. Ottaako täällä heti joku pallon vastaan kiinnostaa? Hyvä, siellä syntyy jo keskinäistä pöhinää, eli kontakteja löytyy. Ja kun tulee kaikille pallon kautta, voi kanssa yhteyksiä yrittää, jos ei. Mutta kyllä siellä paikkakunnalla ihan takuulla on myöskin ihmisiä, jotka mielellään. Ja niitä asiantuntijoitahan niihin sentteihin löytyy, ja niin kaltauskuulta ja niin edelleen, että meidän niin taidetoimijoiden ei ole pakko olla kaikki niin kuin sillä niistä miljoonasti perillä, mutta esteettömyyskriteerit on mitkä ne on. Että täysin esteettöntä kutakuinkin saa, jos pystyy täyttämään ne kriteerit, mutta vanhausrakennuksissa on monesti palasti niin kuin arkitodellisuutta, että pakko yrittää mahdollisimman hyvää. Jos ei jostain kohtaa ihan saa, niin se pitäisi tiedotuksessa tuoda vaan esille, että tässä kohtaa meillä on näin, tässä kohtaa meillä on näin hyvin, tässä kohtaa kriteereistä jää. Että sitten tietää se, joka katsoo, että kiinnostaa. Mutta niin kuin tässä on tullut esille, me ei ihan niin pilvin pimein vammaisia taiteentekijöitä ole, enkä mitkään ole taiteilija, vaikka on taiteilija ammattilainen, niin siellä on kuitenkin niin siinä pienessäkin kulkaasti erilaisia ihmisiä, jotka voi oikeasti sitten hyödyntää tilaa, vaikka se jostain kohtaa se kriteeri jäisi vähän puutteelliseksi. Nyt mä luulen, että toki jos vielä haluaa joku jotain tässä lopuksi todeta, mutta mä uskon, että keskustelu siis jatkuu, ja niitä työryhmiä ehkä syntyy. Ja sitten hei, muistakaa myös ne kansainväliset residenssit. Mun mielestä jonkun meistä pitäisi hakea apurahaa siihen, että menisi vaikka sinne The Art Housein Iso-Britannian. Ja
saataisiin sitten sellaista käytännön kokemusta ihan sieltä tännekin päin tuotavaksi lisää. Itse asiassa residenssitoimijakin joku voisi mennä sinne, joku pikku työryhmä. Ja musta on tosi hyvä, että me nyt on avattu tämä keskustelu, tosi hyvä, että on kiinnostusta siihen kehittämiseen, tosi hyvä, että on taiteilijoita, joilla on kiinnostusta. Mä oon ihan varma, että tästä niinku aukeaa uusia väyliä. Ja nyt tosiaan se Hiapin residenssi, mikä ne studiot, mitkä on tässä kaapelitehtaalla, niin tosta, kun me lähdetään tästä tilasta ja me mennään takaisin tuohon aulaan, niin siinä on semmoinen valtava 100 hengen hissi, johon mahtuu aika monta ihmiskerroa siis. Niin me voidaan mennä sinne 4. kerroksen, ja siellä on se studio 2 muun muassa. Se pitää kiertää kulman ympäri, vähän pitää tietää, minne on menossa. Mä tuun näyttämään. Ja siellä tosiaan Islannista Katrin Olina avaa oven ja kertoo, näyttää sen tilan. Ja niitä voisi katsoa nyt vähän sillä silmällä. Jäppiläiset itse on sanoneet, että tila ei toimi täysin esteettömästi, mutta ei ihan hirveästi puutukaan. Eli nyt voitaisiin katsoa sitäkin sillä silmällä, että voiko Jäppä jotenkin kannustaa tiedottamaan siitä näistä studioistaan. Ja että olisiko jotain, millä pienellä viilauksella tulisi vielä toimivampaa. Niin mä otan esimerkiksi mielellään muistiin ja välitän heille terveisiä, jos ette vaikka mielellään voi sitten innostua itsekin laittamaan esimerkiksi Jenni Hurven vielä sinne Hiapin toimistolle, mutta Jenni pahoittaa ihan hirveästi, ettei päässyt tänne tänään. Samoin Juha Uuskonen, johtaja, joka he luikivat kaikkiaan päällekkäisyys tässä, ettei päässyt. Mutta hipsitäänkö tuonne ylös? Mä kiitän ihan hirveästi teitä, että olette olleet paikalla ja aktiivisia ja nähdään taas. Ja heipa myös sinne verkon kautta katsojille.